Hei! Muistamme kaikki varmastikin 30 vuotta kestäneen kampanjan Probably the best beer in the world takana olen Carlsberg-yhtiön. Heidän strategiansa on varmasti ollut aina hyvin syvällä oluen panemisessa. 1830-luvulla alkanutta historiaa lukemalla käsitys vain vahvistuu. Kuulin itse juuri tarinan, jossa panimolinjalla työskennellyt nuori nainen oli pahoitellut sitä, miten mielellään hän vapaa-aikanaan joisi yrityksen tuotteita, mutta ei pitänyt oluesta. Hän piti sideristä. Miten tämä viesti meni ison yhtiön johtoon ja strategin osaksi? Oliko se hyvän johtamisjärjestelmän ansiota vai vain sattumaa? Oli miten oli, yhtiö lanseerasi siderinsä vuonna 2008 ja myi sitä nyt 46 markkinalla. Kyseessä oli siis todella suuri kultahippu. Miten me voimme varmistaa yrityksiemme pienempiinkin kultahippujen mukaan saamisen strategiaprosesseihin? Se onnistuu siten, että osallistamme laajasti organisaatiota mukaan itse strategityöhön ja huuhdomme yhdessä kultahiput. Yhteinen digitaulu ja virtuaalinen kokoushuone varmistavat parhaan tuloksen.